K-Supermarket on ottanut selvää, miten suomalaiset syövät pääsiäisenä. Tutkimustuloksissa tehtiin yllättäviä havaintoja muun muassa mämmistä. 60% suomalaisista on sitä mieltä, että mämmi kuuluu pääsiäiseen. Ja jopa 28% haluaisi syödä mämmiä useammin kuin kerran vuodessa. Jos ei pidä mämmistä perinteisessä muodossa, voi kokeilla myös mämmipizzaa. No kyllähän mämmi on siis äärimmäisen suosittu, erityisesti näin kevättalvella ja pääsiäisen aikaan, että valikoima on runsaimmillaan ja sitä löytyy moneen lähtöön. Mutta toki, mämmiähän on tarjolla jo ainakin meillä niin läpi vuoden. Kalan suosiohan kasvaa niin kuin kohisten koko ajan ja valikoimat, tuotteet kehittyy koko ajan ja kyllähän niin kuin pääsiäisen aikaan kala, niin se on vuoden toiseksi suurin sesonki ehdottomasti ja kalatiskit on parhaimmillaan. Tutkimuksen mukaan suomalaiset pitävät pääsiäistä rennompana ruokajuhlana. 96% on sitä mieltä, että jouluun liittyy enemmän perinteitä kuin pääsiäiseen. Juhlapyhän voi siis rakentaa omin ehdoin. Pari omaa suosikkia, niin karitsa ulkofile, mikä on marinoitu tai maustettu hyvin ja käärästään kunnon pekonikuoreen ja grilliin ihan ehdottomasti. Toimii nyt pääsiäisen aikaan ja kesällä grillikauteen. Toinen äärimmäisen helppo, niin kermaviilistä kylmä kastike. Yrttiä vaihtamalla toimii uuniperunalle, lihalle, kalalle ja tietysti tuoreista raaka-aineista, ei mistään jauhedipeistä.